Nyt tehdään vesitesti taas Plymouthiin. Nyt ottaa toi toi suoratin pois. Tässä mikrofoni. Tässä mikrofoni mukaan. Ääni kuulee paremmin. Ei tarvitse huutaa. Taas sammutin sen. Mä luulen, että tää on ainoastaan niin kuin tän mikrofonin ja kameran paritusta varten tämä nappula, mutta on pakko pistää enemmän vaatteita päälle. Vaimo tuli kaatamaan vettä, kun mä kattelen. Plymouthi kastetaan, mutta täytyy ottaa toi. Missä se nyt on? Mä hukkasin sitten se ruuvari kun tossa. Missä se on se kastekannu? Se on jossakin sekin. Se on. Sillä puolella. Minkähän mä sen laitoin. No mä nyt otan tänne ensin pois. Niin. Punainen. Litrani. Ho, väärä suunta. Kyllä se löytyy, kun etsitään kissojen koirien kanssa, mutta meillä ei ole koirien, täytyy vaan kissaa. Se on varmaan muuten täällä. Ei ollut. Ja. No ei. Tai musta ei kyllä tiedä. Litranen. Litranen. No sehän se on. Missä? Kukaan ei nähnyt, mutta kuuli varmaan. Se olen minä. Jos siinä olisi ollut suolahappoa, niin... Ai, se olisi ollut mulle tuttu aine. Kiitos. Toi riittää. No niin, miksi me kastamme tänne? Kaada tästä näin sit silleen hiljalleen. Niin. Niin mä menen Tänne päin vai? No se valuu, se ihan tohon vaan, se niin. Valuu siitä kyllä väkisinkin. Sit se menee tostakin, mutta mä otan tuon valon mukaan tosta ensin. Niin nähdään, että pitääkö se. Jos ei se pidä, niin sitten täytyy laittaa sormilla vielä lisää sitten niin. Sitä sinne. Sano, ootas nyt, kun mä otan tästä vielä. Kuva
toisen kamera. Täällä on roskia muuten tullut. En. Täytyy vielä valokin laittaa tonne. Niin. No niin, sit voit ruveta kaatelemaan. No. Sille hiljaksi. Kastan sinut hyveten ja milvaukeen nimeen Jim 5. Jimi 5. On nyt näin. Joko sitä kaatuu? Lorina ainakin kuuluu, että... Kaadaanko mä kaiken? Kaadan nyt vielä jonkun aikaa. Lorina kuuluu jostakin. Lattialle tulee nyt ainakin, mutta... Vieläkö? Vielä. Tuohon tulee. Vaikka silleen, että jos kaato saa, niin... Ai, saaks mä hulauttaa? Ei, kunhan sanoi. Mä ei tiedä, häkkääkää kaatamatta. Sitten. Joo. Jatka vaan. Ei tänne kyllä tule enää. Roskaa kyllä tuli aina. Joo. Otta varpaat taas. Ei se kyllä enää vuoda. Mutta kyllä mä huomenna vielä kuitenkin laitan sitten sitä sormella lisää sinne. Sen takia ihan, että niin kuin varmuuden vuoksi. Joo. Niin sillä sormella saa levitettyä, kun siellä jäi se yksi paikka vielä sieltä laittamatta. Niin. Tää piti testata ilmalla. Kyllä sitä ilman läpi menee, koska se on suunniteltu silleen, mutta... Ainakin tästä näkyy läpi. Mikä läpi? Taas meni tähän läpikulle. Joo. Kyllä kun mä puhallan tähän, niin kyllä se tuntuu, että sieltä tulee ilmanä. Se kannu on nyt tuossa. Pulla vielä sinne. Näytän nyt, kun hän on pissinyt sinne vaan. Kurkataan. Lähäkkö. Saan tän nyt yhden sormen taktiikalle. Ei siellä ole mitään. Tyyks tuoda valokin siihen vielä. On varmaan siinä. Enemmän valoa sinne. Nyt näkyy hyvin. No. Siellä vesi lilluu. Joo, sinne jäi yksi kohta, ei päässyt tuolla sillä ton puristimen kärki ei taipunut enää sinne, niin jäi sitä yhdestä kohtaa liimaa laittamatta, ei, mutta se täytyy... Jos näin korkein. Niin kun tää on näin pitkä, niin tää nokkapelti otti sitten vastaan siinä, niin jos toi vois kehannut pistää poikki vaikka, niin siitä olisi tullut kertakäyttöinen sitten, mutta... Sitten olisi taipunutkin jo. Mutta ei se mitään. Nyt se täytyy taas antaa yhden vuorokauden kuivua ja... Sitten laittaa sitä sinne. Mä menen häppäämätä. Plymouth laski alle, ei vai kuka se oli? Niin, olitko se sinä vai Plymouth? Niin. Tää ei nyt tiedetä. Ja sitten oli, yksi ehdotus tuli siitä
mikä ei nyt sitten jostain kumman syystä ei sitten omaa päähän tullut sitä ajatusta sitä hyttysverkosta. Että sehän on selvästi ilmaa läpäisevämpää. Tosi siitä menee sitten semmoinen pieni lika ja läpitte. Niin, siitä menee ne koivusiemenet ehkä läpi. Koivusiemenistä en usko, että ne menee, mutta muu pienempi roska menee sitten kyllä. Mutta sen täytyy nyt testata. Et sehän on sitten, jos toi on liian tiivis. Mutta tää nyt on aika ohut, se on toiminut tossa. Leikkaa yksi pala sieltä, tai jos siitä saat siitä, sinähän on leikattua. Niin. Tää on näin ohut ja valoa vasten kun laittaa, niin... Ja kato. Niin. Tää on aika hyvin läpäisevää. Tää ei oo paksu. Ei, tää on hajunnut yön aikana. Tää kyllä jää hyvin. Se näkee sitten, kun se on tossa, että... Pikkujakkarahan tarvii sitten aina, kun sitten menee hakemaan, että mikä ne nyt. Mutta tää on... Sitten oli sitä tosiaan sitä mustaa, mitä on tarjolla, mutta Motonetissa ei ollut tämän mustaa vastaavaa. Tätä oli niin kuin, tuli tuollainen iso pala. Tätä on käytetty tuossa maalauskaapissa. Tämäkin täytyisi jo vaihtaa. Tässä on paljon maalattu ja tämä nyt on tullut jo kerros, että tämä ei kauheasti enää läpäise. Mutta toimii tässäkin hommassa ihan hyvin. Joo, tämähän nyt oli sitten hyvä, että toi tuli siltä osin kuntoon, ei enää tule lattialle vettä. Sitten huomenna juo sitä liimaa sinne ja sitten kotelosuoja-ainetta ja sitten saa ruvetakin laittaa kiinni päin kaikki tuosta ton puolen, kuskin puolen suoratin on vielä loppuun tekemättä, mutta meinaatte saada toi etupenkki jotenkin nyt se on lässähtänyt, kun mä istun siihen, niin tuntuu, että ei siinä niinku enää olisi pehmusta toimi. Sille ei voi tehdä nyt yhtään mitään tällä hetkellä. Mutta siis jos jollain olisi... Itemmin sitä ei saada semmoiseksi. Ei, kun kyllä meidän täytyy. Niin, mutta kun ei me saada. Mä tunnen meidät, me ollaan niin saamatta. Siis kyllähän se saadaan. Mutta jos me viedään se jonnekin laitettavaksi, niin se ei ole silloin itse tehty. No, me ollaan viety se itse. Kyllä se täytyy tehdä itse ihan kaikki. Mä laitan tyynyn siihen kylmään. Meillä on siihen teollisuusompelukone, niin mikä ja pystyy paksumpaankin. Joo, siihenkin on tiedossa, mutta ne on kaikki semmosia, mitä täytyy tehdä sitten yksi kerralla. Ei voi kaikki, että joku vuosi tulee sitten se, että tämä puretaan kokonaan. Mutta kaikkea täytyy kokeilla. Mä olen verhoillut oman auton aikanaan ovipahvit ja silleen. Mäkin verhoillut auton ovipahvit. Niin se onnistui hyvin, mutta tuommoinen koetaulu ja penkkien ompelu on sitten, se on sitten taas oma juttu. Kyllä, että tehdäänkö se sitten tämän näköisestä keinonahasta vai? Sitä ei tiedä vielä. Sitten tämä takaosa pitäisi saada siistiksi. Kaikki nämä, toi muovi repsottaa. Juu. Sitten toi katto on yksi semmoinen haasteellinen. Niin vanhat palat on tallella, mutta ne on rikkinäisiä. Niistä pitäisi... Toi ei, tavallinen kovalevy on liian paksu. Saa sitä, mutta... Sitten täytyisi... Niiden vanhojen palasien mukaan tehdä uudet.
sitten verhoilla ne ja tekemistä aina riittää. Sitten tämä joskus kun tämä puretaan, niin nämä maalataan sitten taas uudestaan. Mikä matto? Markku. Ai mä kuulin, että matto. Siellä on muuten tuo sammutinkin. Jaha, toi vilkkuu toi. Ja loppuu pari akku tästä justiin. Joo, no, sammutetaan siihen, pistetään lataukseen. Ja... se oli siinä. Tänään sitten tukkaan muuta videoa. Aiheista. Täytyy varmaan... joo, en mä tiedä. Jotain tuossa saattelen loppuun, mutta sitten tota no niin riittää. Tuossa oltiin kuntosalilla tänään. Niin oltiin. Mä puhun ihan intoa taas. Mm. Syötiin tosin sitten suklaakakkaa. Niin. Siinä se meni sitten. Niin, se meni siinä se. Joo, työpaikalta tarjosivat suklaakakkua. Työkavereille. 20 V juhlaksi. Joo, kunniaksi. 25 V. Hei, toi me voitais toi kuorma-auto kyltti laittaa paikkaan. Ei nyt vielä tiedä, kun tässä joutuu muuttelemaan. Näitä täytyy nyt muutella. Ei nyt tarvitsisi muutella. Työpöytä on täys tavaraa, nyt piti ruveta sen takia vielä siirtelemään. Se on sitten oma aikansa sillä. Tuostakin on näköjään patterit taas loppu tuosta. Mm. Joo, mutta lähetystä tallista loppuu nyt tähän. Joo, hyvä. Joku kerta otetaan sitten live. Me on kertaakaan vielä liveä käytetty. Siitä tulee ennakkovaroitus sitten. Todella varoitus. Varoitus. Joo.